Ilta hämärtyy, metsä vaikenee, mutta varjoissa asuu muistoja, joita kukaan ei uskalla ääneen sanoa. Kylä, joka kantaa salaisuuksia, ja nainen, joka palaa etsimään totuutta. Kun varjot pitenevät, totuus on lähempänä kuin koskaan, mutta uskallatko sinä seurata häntä? Ajatus alkoi kiertää kehää. Mitä jos lapsuudessa tapahtui jotain, mitä en koskaan saanut tietää, tai jonka unohdin, koska oli pakko? Äiti kuoli, enkä saanut enää mahdollisuutta kysyä. Hautajaisten jälkeen veljet hävisivät kukin omaan suuntaansa. Tila jäi tyhjilleen vuosia sitten, muutimme kaikki kaupunkiin työn ja opiskelun perässä. Pohdittiin, kuka kävisi tarkastamassa talon. Minulta kysyttiin hiljaa, kohteliaasti. Sanoin kyllä, halusin palata muistelemaan lapsuuttani. Nyt uskon, että jokin minussa tiesi jo silloin, että en lähtenyt pelkästään tarkastamaan taloa. Lähdin etsimään totuutta, jota en koskaan ollut saanut tietää. Luku 1. Paluu tilalle. Tila tuli näkyviin mutkan takaa. Sama hiekkatie, sama oja, sama portti, joka oli jo kallellaan. En muistanut kylän ääntä, kunnes kuulin sen taas. Se tuli sumun läpi kuin huuto, vaikka kukaan ei puhunut. Seisoin portilla ja tiesin, jos astun sisään, pääsenkö enää pois. Nousin autosta ja jäin seisomaan pihatielle. Kaikki oli paikoillaan, mutta mikään ei ollut ennallaan. Pihalla tuuli oli tyyntynyt. Olin yksin ja talo oli hiljaa, kuin kuuntelisi. Navetan seinässä, sammalen ja rapistuneen punamaalin keskellä, roikkui yhä vanha metallikoukku. Samanlainen, johon joskus sidottiin luokki tai riimu. Katsoin sitä pitkään. Ihan kuin aika olisi pysähtynyt siihen kohtaan. Kävelin sisälle navettaan. Siellä oli tyhjää, mutta tuoksui yhä lehmältä ja kuivuneelta rehulta. Palasin pihalle. Talli, jossa leikimme hevosen kanssa, oli romahtanut takaa, mutta sen ovi oli yhä lukittu. Vanha pihlaja pihan laidalla oli kallistunut vinoksi, ja sen oksissa roikkui viime kesän kuivuneita marjoja, kuin muistoja. Punamulta maali oli rapistunut ja haalistunut. Kiersin talon taakse. Muistelin, missä leikimme hevosen luokilla. Siinä oli enää epämääräinen painaama maassa, mutta minä muistin kaiken sen, kuinka naru kiristettiin ja miten me muka lähdimme matkaan. Muistin myös sen, että olin yksin. Veljet olivat silloin jossain toisaalla Hellen ja Sollon kanssa. Oikeastaan vasta nyt ymmärsin, kuinka oudolta se oli tuntunut. 2 veljeä, samat mielikuvituskaverit. He nauroivat ja supattelivat heille, aivan kuin ne olisivat olleet oikeita. Minä seisoin usein vähän matkan päässä toivoen, pääsisinkö mukaan. Jokin liikahti mielessä. Ajatus, joka ei ollut ennen noussut pintaan. Entä jos Helle ja Sollo eivät olleetkaan kuvitteellisia? Ketä he olivat ja miksi he olivat aina mukana? Nauru kuului jostain, mutta se saattoi olla tuuli. Tai ehkä menneisyys nauroi, niin kuin se joskus tekee, kun ihminen palaa sinne, mistä lähti. Astuin sisälle porstuaan, niin ulkoeteistä silloin kutsuttiin. Se oli iso näissä vanhoissa taloissa. Siellä säilytettiin tavaroita, muistelin. Kuivateltiin suksia, jotka oli juuri tervatut, ja ne oli asetettu telineeseen. Siellä roikkui myös kuolleita lintuja, jäniksiä, jotka odottivat käsittelyä. Haistelin vanhojen hirsien tuoksua ja katselin hetken ympärilleni. Tutut rappuset nousivat vintille. Vasemmalla oli kahveri. Astuin yli korkean kynnyksen ja jatkoin matkaa pirttiin. Sisällä pirtti tuoksui vanhalta puulta ja vuosien hiljaisuudelta. Lattialaudat narisivat jalkojeni alla aivan samalla tavalla kuin ennenkin, mutta nyt äänessä oli jotain muuta. Painavampaa, niin minusta tuntui. Kiertelin huoneita hitaasti. Tuntui, kuin jokaisella esineellä olisi ollut sormenjälki menneestä. Vanha seinäkello, jota ei oltu vedetty vuosikausiin. Pöytäliina, jonka reunassa oli tahra. Kaapissa oli vieläkin keittiöpyyhkeitä, huolellisesti viikattuna. Niitä, jota mummo käytti. Keittiössä oli sama haju kuin ennen. Vanhan ruuan, märän takin. Kaappi narahti, vaikka kukaan ei koskenut siihen. Mietin, että jokin muukin oli ehkä kotona. Palasin hetkeksi takaisin eteiseen. Vedin varovasti kahverin oven auki. Se oli aiemmin ollut kylmä komero, missä säilytettiin ruokatarvikkeita. Muistan, kun siellä oli viili kypsymässä.
Halusin salaa käydä maistamassa ihanan samettista pintaa. Muistot tulvivat mieleeni. Sinne ei olisi saanut mennä silloin lapsena. En muistanut miksi. Ehkä siksi se nyt veti minua puoleensa. Sisällä oli pölyistä ja pimeää. Taskulampu kännykässäni paljasti hyllyn, jonka päällä oli ruskea pahvilaatikko. Se näytti tavalliselta, mutta nimisen kannessa sai minut pysähtymään. Sollo ja Helle. Sydämeni hypähti. Kukaan ei ollut koskaan kirjoittanut heidän nimiään mihinkään. Ainakaan ei minun tietääkseni. Nostin laatikon varovasti lattialle ja avasin sen. Sisällä oli muutama haalistunut piirros, lasten piirtämiä, taloja, metsää, outoja hahmoja, jotka eivät näyttäneet keneltäkään meistä. Yksi piirros herätti mielenkiintoni. 2 lasta pitelivät toisiaan kädestä ja heidän takanaan seisoi jokin suuri ja tumma, kuin varjo. Alimmaisena laatikossa oli vihreäkantinen vihko. Avasin sen. Käsiala oli tuttu. Se oli Kalevin. Luin sen läpi aprikoiden. Me oltiin Hellen ja Sollon kanssa metsässä tänään. Sanoivat, että kukaan ei saa tulla sinne. Sitten me leikittiin hiljaista leikkiä. Kukaan ei saa kuulla, silloin ei tapahdu mitään pahaa. Mutta kuulin silti äänen. Se tuli kivien alta. Jätin sivun auki. Sydän hakkasi oudolla tavalla. Mitä he olivat oikein kokeneet? Miksi veljeni myös leikkivät heidän kanssaan? Oliko kaikki sittenkään vain leikkiä? Olin koko elämäni ajatellut, että ne mielikuvituskaverit Helle ja Sollo olivat vain lapsen harhaa. Nyt en ollut enää varma. Oliko se leikkiä vai jotain, mikä oli liikkunut metsän varjoissa kauan ennen meitä? Keitä he olivat? Kuuntelin metsän hiljaisuutta. Huomasin myös seisovani aivan hiljaa. Kuuntelin omaa hengitystäni. Mitä tarkoittaa hiljaisena, ettei tapahtuisi mitään pahaa? Päivä alkoi vaihtua illaksi. Pirtin ikkunasta kajasti enää sinertävä himmeä valo. Olin jäänyt tuijottamaan Kalevin vihkoa. Sanat tuntuivat todella oudoilta. Kivien alta kuuluva ääni. Mitä se tarkoitti? Jostain kaukaa metsän takaa kuului tuulen suhinaa. Sekaan sekoittui myös jotain muuta, hiljaista kuiskintaa, joka sai ihoni kananlihalle. Suljin vihon nopeasti ja nousin seisomaan. Ääni oli todellinen. Olin varma siitä. Astuin pihalle. Oli hämärää. Metsä näytti erilaiselta illan hiljaisuudessa, kuin se olisi henkinyt omaa salaisuuttaan. Yhtäkkiä kuulin rapinaa puiden lomasta. En ollut yksin. Kuka siellä? Kysyin ääneen. Ääneni särkyi hiljaisuudessa. Vastaukseksi tuli pelkkä kuiskaus. Tule mukaan.